Keskustelu 1. Kuulet tehtävän 2 kertaa. Ensin kokonaan, sitten pienissä osissa. Tehtävä alkaa. Tule mukaan, Pekka. Käydään vielä nopeasti kaupassa. Okei, mitäs me tarvitaan? Mulla on tässä lista. Ainakin 2 litraa maitoa, voita, tomaattia, jogurttia ja juustoa. Katso Liisa, banaanit on tarjouksessa. Mitä ne maksaa? 99 senttiä kilo. Otetaan sit niitä, vaikka 4. Mä otan nää banaanit ja tomaatteja, niin hae se, mitä tarvitaan maitohyllystä. Tässä on nyt 2 litraa maitoa, 6 purkkia jogurttia ja paketti voita. Pitikö meidän ottaa vielä jotakin muuta? Odotas. Kotona ei ole juustoa. Hae vielä 1 pieni juustopala. Mä meen jo kassalle päin. Okei, tässä on tää juusto. Mennään kassalle. Odota, mun pitää vielä hakea pyykinpesuainetta. Se on ihan loppu. No nopeasti sitten. Hei, tähän on tulossa vielä yksi. Ai siinähän sä ootkin. Niin, tää pyykinpesuaine meinas unohtuu. Huhhuh, ehdinpäs. Mee Pekka pakkaamaan, niin minä maksan. 24 euroa 70 senttiä. Ja pankkikortilla. Kiitos ja allekirjoitus tähän. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Kiitti, hei. Nyt kuulet tehtävän pienissä osissa. Tutustu kysymyksiin 1 ja 2. Kuuntele. Tule mukaan, Pekka. Käydään vielä nopeasti kaupassa. Okei, mitäs me tarvitaan? Mulla on tässä lista. Ainakin 2 litraa maitoa, voita, tomaattia, jogurttia ja juustoa. Katso Liisa, banaanit on tarjouksessa. Mitä ne maksaa? 99 senttiä kilo. Otetaan sit niitä, vaikka 4. Mä otan nää banaanit ja tomaatteja, niin hae se, mitä tarvitaan maitohyllystä. Tässä on nyt 2 litraa maitoa, 6 purkkia jogurttia ja paketti voita. Pitikö meidän ottaa vielä jotakin muuta? Odotas. Kotona ei ole juustoa. Hae vielä 1 pieni juustopala. Mä meen jo kassalle päin. Vastaa kysymyksiin 1 ja 2. Tutustu kysymykseen 3.
Kuuntele. Okei, tässä on tää juusto. Mennään kassalle. Odota, mun pitää vielä hakea pyykinpesuainetta. Se on ihan loppu. No nopeasti sitten. Hei, tähän on tulossa vielä yksi. Ai siinähän sä ootkin. Niin, tää pyykinpesuaine meinas unohtuu. Huhhuh, ehdinpäs. Vastaa kysymykseen 3. Tutustu kysymyksiin 4 ja 5. Kuuntele. Mene Pekka pakkaamaan, niin minä maksan. 24,70 €. Ja pankkikortilla. Kiitos ja allekirjoitus tähän. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Kiitti, hei. Vastaa kysymyksiin 4 ja 5.